Tervetuloa Bitcoin-päiväkirjan pariin. Minä olen Janita. Ja minä olen Oona. Ja tähän päiväkirjaan puramme ajatuksia ja tuntemuksia Bitcoinista. No niin, sitten alkaa tämän jakson toinen osa. Ensimmäinen osa kuultiin viime viikolla, joten käyhän kuuntelemassa se ensin, sillä nyt mennään suoraan asiaan. Ja sitten, no joo, toihan oli mielenkiintoinen just toi, että Consensus Network oli halunnut lähettää sen Bitcoin-standardin kaikille Suomen poliitikoille. Tai eikö tämmöinen juttu kiertänyt? Joo, joku eduskunta tai joku tämmöinen, kun mäkin yritin muistella, mutta mä en nyt muista. Mutta kyllä mä oon nähnyt jonkun kuvan, että jotain kirjoja sinne on saatu vietyä, mutta se, että onko se asia niin kun aiheuttanut mitään keskustelua, niin siitä en tiedä yhtään enempää. Kyllä, tuskin. Siis 200 kansanedustajaa on Suomessa. Et mun mielestä siinä oli ideana tavallaan se, että jokainen voi ostaa vähän niin kuin yhden kirjan Consensus Networkille. Niin, ei voi ihan saada ilmaiseksi. Niin ei, mutta siis että mun mielestä se oli niin, että meidän piti maksaa Consensus Networkille, jotta ne pystyy lähettämään niin 200 kappaletta, että ne keräs vähän niin kuin rahoitusta siihen. Kyllä. Ja se oli tosi siistiä, mutta että ei sinne varmaan 200 kirjaa välttämättä saatu vietyä, mutta muutama Bitcoin-standardin kuitenkin. Mutta se on sitten eri asia, että ottaako ne poliitikot silti sitä kirjaa käteen ja lukis sitä. Ja nyt kun se on äänikirjanakin, niin sulla menee 15 tuntia sun elämästä, kun sä omaksut Bitcoin-standardin. Niin ei ole mun mielestä liikaa vaadittu se 15 tunti päivässä. Kaksi tunti päivässä, niin kyllä. Että kyllä se on niin kuin helpoksi tehty mun mielestä nykypäivänä, kun sä voit saada sun omalla äidinkielellä tuommoisessa tiiviissä paketissa sen kaiken tiedon, että sit se on enää vaan sit omasta toiminnasta kiinni, että niin. Mennään takaisin. En sano, mutta kun mennään takaisin Reelsien maailmaan. Okei, sano vielä uudestaan. Noniin. Koska mä leikkaan tuon pois. Mennään takaisin Reelsien maailmaan, että lähetin eilen Reelsen, joka aiheutti tunnekuohun Janitassa, mutta onnistuin eilen myös laittamaan semmoisen Reelsin, että Janita säikähti. Sä laitat liian monta Reelsia eilen. Mä laitoin varmaan 5 eilen, mulla oli vähän tylsää. Ihana, mä laitoin 1, mutta se oli juomapullo Reelsi, se oli hyvä, kannattaa kuunnella se loppuun asti. Joo, mä pikkasen säikähdin, kun minun tähän etusivulle Instagramissa pamahti Oonalta tämä, mitenkä siinä luki jotenkin, että Bitcoin ATH, mitä sulla luki siinä? En muista, mutta siinä oli mun lempi James Bond-näyttelijä, tämä viimeisin blondi. Ai että, kyllä. Daniel Craig. Joo, sekin kiinnitti mun huomioon ja se vielä tanssi siinä, niin erityisen paljon kiinnitti huomioon. Niin joo, tässä lukee. Tämä oli todella paha, kun tämä räpsähti mun Instagramissa ihan tähän ekaksi. Bitcoin tekee uusia ATH-lukemia ja salkku nousee. Niin. Ja Daniel Craig siis tanssii näitä upeita liikkeitä siinä. Kyllä. Niin mä menin heti Telegramiin, kun siis Trading Viewiin, että apua. Nyt kun se Bitcoin lähti käsistä, niin piti mennä tarkistamaan. Mutta edelleen oltiin jumissa tuossa noin 67 000 dollarin kohdalla, niin sitten mä vasta tajusin, että tämä oli vaan tämmöinen meemi, että niin kuin sitten kun jossain vaiheessa Bitcoin taas tekee uusia ATH-lukemia ja salkku nousee, niin sitten voimme tanssia kuin tämän Daniel Craig tässä videolla. Joo, siinä Reelsissä siis ensimmäisenä Daniel Craig tanssii, koska Bitcoin on tehnyt uusia ATH-lukemia ja sitten seuraavassa hetkessä siinä on semmoinen puolityhjä ilmapallo, mikä menee pitkin maata ja sitten on näitä hetkiä, mitä me nyt elämme, että tätä tasaista, vakaata, ei tapahdu mitään vaihetta. Ja niin, ihana tämä ilmapallo, se ryömii tuossa asfaltilla ja hinkkaa päätä tuohon. Siis se jotenkin niin kuin, kyllä kuvastaa hyvin tätä, että vieläkään ei tapahdu mitään. Ja Janita oli tässä jo vähän manaili sitä, että nyt halvingin jälkeen, kun ei ole tapahtunut mitään, että ollaanko me kuoltu tylsyyteen? No ollaanko? No minä en ainakaan ole, koska kesä alkoi ja nyt saa kaikkea tuoretta ruokaa kaupasta, niin mä oon vaan kokkaillut täällä ihan innossani ja laittanut yrttejä pihamaalle. No en mäkään ole ehkä kuollut tylsyyteen, mutta siis kyllä mä huomaan, niin kun mä just katoin tuon mun toukokuun läpi, että olis mä muistanut ostaa läheskään joka päivä, niin mulla oli jäänyt 11 päivää, että mä en ollut muistanut ostaa bitcoinia, kun mä yritän niin kuin joka päivä pikkusen. Eli melkein puolet päivistä oli jo unohtunut.
No onneksi mä olin sitten siinä alkukuusta, kun Bitcoin oli tosi alhaalla heti siinä tammikuussakin oltiin alhaalla, mutta toukokuun alussa oltiin alempana, niin siinä mä olin onneksi tehnyt useampia semmoisia 20 euron päiväostoja, niin se kompensoi sit sitä koko kuukauden niin kuin tilannetta hyvin, mutta olin kyllä kovasti unohtanut, että kyllä siis se on niin kuin oikeasti aika petollista, miten se tavallaan kesä tekee tavallaan. Siis pelkästään mun mielestä jo se, että ulkona paistaa aurinko, niin siinä aina itsessään jo unohtaa Bitcoinin. Mutta sitten vielä siihen päälle se, että jos Bitcoinin hinnassa ei oikeasti tapahdu mitään, niin kyllä se niinku tylsyyden sieto on aika koetuksella mun mielestä. Ehkä tämä oli niinku palaute CoinMotionille, että teidän nyt täytyy Janitan takia tehdä sinne se päiväautomaattinen, niinku, ei automaattinen kuukausisäästäminen, vaan automaattinen päiväsäästäminen. Kyllä. Tai edes viikkosäästäminen, sekin olisi aika ihana. Koska itse ainakin kyllä niin kun kannustan ihan kaikkia 100% siihen kuukausittaiseen automatisointiin, niin silloin se ei unohdu. Kun se automaatio hoitaa, niin sä päästät itseltä semmoista turhaa aivoenergiaa pois, kun sun ei tarvitse miettiä, että muistinko ostaa vai enkö muistanut ostaa. Tietokone hoitaa. Joo, siis munkin on pakko laittaa joku semmoinen 100 euroa automaattisesti. Ja sitten jos mä sen 100 euron päälle muistan ostaa vielä itse, vaikka toisella satkulla, niin sehän on niinku tosi hyvä per kuukausi siis kesäaikana, että joku tommonen voisi olla niinku realistinen tavoite, mutta kyllä se vaan petollisesti heti unohtuu, kun hinta ei tee mitään ja sitten vaan pyöritään niin kuin ympyrää tossa, että ei tässäkään, mä yritän, siis avasin just TradingView ja yritän tuijottaa tätä kuviota, niin ei tää tee mitään. Ei tässä ole niin kuin, mä en niin kuin pysty edes tekemään mitään teknistä analyysiä, että niin kuin mä voisin luvata, että joo, jotain tapahtuu. Että 4-tuntisessa ehkä näyttää vähän siltä, että tää breikkaa alaspäin kohta, mutta se on vaan 4 tunnin chartti, eli tavallaan se ei vaikuta sit siihen. Siis se näkyy ehkä huomenna. Sitten se on taas, niin kuin ei tapahdu mitään. Tiedätkö, ei ole isossa kuvassa mitään luvassa. Mun mielestä niin kauan, kun me ei mennä tonne uusiin ATH-lukemiin. Mun mielestä ihan mahtava. Sä tiedät varmasti semmoisen reelsin, missä semmoinen tikkuukko, millä on semmoinen tikku kädessä. Joo, ja se tökkii Bitcoinin TradingView silleen, että Bitcoin, tee nyt jotain. Please, ja sitten se breikkaa ihan hulluna ylös tai ihan hulluna alas. Ja siltä irtoaa pää. Siltä irtoaa pää. Niin. Niin sulla nyt eilen irtos pää, kun mä olin vaan Bitcoin ATH. Ei vielä. Niin, irtos siis molempiin suuntiin. Irtos. Ärsytti, ettei ollutkaan. Ehkä mä pohjustin sitä sun kiukkua, että mä ensin pelottelin sua ja sitten laitoin miesmeemejä. Ja sitten se olikin ihan valmis. Mä silleen, mitä sä teet? I'm done. Mitä Oona? Mitä sä säädät? Hirveetä. Joo, ei. Kaikki oli ihania meemejä oikeasti. Mutta että kyllä se mun mielestä kannattaa muistaa se, että haluaako nyt unohtaa ostaa, että tavallaan tietoisesti haluatko valita sen, että sä unohdat ostaa, sä muistat Bitcoinin joskus syyskuun puolivälissä ja sitten me ollaan jossain 85 000. Tai tiedätkö, että voi käydä niin, että me vaan unohdetaan ostaa ja sitten se vaan nousee. Vai pystytkö sä automatisoida sen sun sijoituksen nytten, jotta sä et niin kuin tavallaan joudu 3 kuukauden päästä katumaan, että miksi mä en ostanut kesällä 1 eurolla. Ja kyllä mä oon tekemässä, sano vaan. Niin, kun mä just rupesin miettimään, että kyllä mä huomaan sen, että ne, ketkä on käyttänyt vaikka mun sitä CoinMotionin kutsulinkkiä, niin sieltä tulee niitä affiliate-tuloja aina silloin, kun kurssi nousee rajusti. Mutta nyt kun ei tapahdu mitään, niin ei kukaan ostakaan mitään. Että kyllä se vaan niin kuin se ihmispsykologia on semmoinen, että ei tapahdu mitään, hinta ei tee mitään liikkeitä, en osta tai unohdan sen. Ja sitten kun se yhtäkkiä on taas tuolla jossain uutisotsikoissa, niin sitten mennään paniikissa, että ai hitsi, tätä piti ostaa. Niin se on valitettavasti niin kuin ihmispsykologia, niin sekin on just se, että minkä takia taas tämä automatisoi kuukausisijoittaminen. Mutta on oikeasti aika kamalaa, jos miettii, että kutsulinkkipalkkioita tulee silloin, kun hinta on vaan rajusti nousemassa. Koska silloinhan ne ihmiset toimii just ns. Väärin. Toi on oikeasti aika karua. Että miksei hitto soikoon voida ostaa silloin eniten, kun hinta ei tee mitään. Tai hinta menee alaspäin. Niin, koska kun hinta menee alaspäin, niin pitäisi ostaa kaikista eniten ostaa. Mutta tässä on kaikilla meillä nyt oppimisen paikka, että hetkonen. Että ja sijoittamismaailmassa on se, että silloin kun alennusmyynnit, niin silloin pelätään mennä ostoksille. Mutta kyllä kaupasta sitten -50 mekko kelpaa. Niin.
Mutta joillekin ei sitten -50 bitcoin kelpaa, kun tulee pelko. Kyllähän ne tunteet siellä vaikuttaa. Sitten mä mietin, että mikä auttaa nyt bitcoin-tylsyyden sietoon. Joo. Niin se, että just, että hinta ei nyt tee mitään, niin mun mielestä silloin vaan mennään elämää. Suomalaisena iskee kuitenkin se aurinkopaniikki. Kun aurinko paistaa, niin menkää ulos, nauttikaa D-vitamiinista. Ja mä ainakin luen kesällä tosi paljon Bitcoin-kirjoja, koska tykkään lukea niitä kirjoja. Tai sitten sä voit laittaa sen äänikirjan, Bitcoin-standardin sun korviin ja lähteä tuonne ulos. Kyllä se, niin kun se sijoittamisen ja Bitcoin-sijoittamisen opiskelu kannattaa. Ja nyt mä palaan siihen Michael Saylorin haastatteluun, koska hän puhuu siinä siitä, että kun ihminen aloittaa yleisesti sijoittamisen, niin sitä opiskellaan jonkun verran, että ymmärtää niitä peruskäsitteitä ja pääsee siinä sijoittamisessa alkuun. Ja se saattaa olla se opiskelu semmoista, että no okei, että mikä on rahasto ja mikä on ETF-rahasto ja tätä mallia. Joo. Ja siihen menee tunteja. Mutta sitten kun mietitään Bitcoinia, niin Bitcoinhan on vain yksi sijoitusinstrumentti, niin kuka opiskelee yhtä ainutta sijoitusinstrumenttia satoja tunteja, niin se on todella harvat. Ja siinä tämä Michael Saylor jotenkin hyvin sanoikin just siitä, että sen takia kannattaa vaan tutkia ja päättää, että onko Bitcoinissa in vai out, ja sitten automatisoida se. Että jos se nyt vaikka sattuu ottamaan sitä tuulta alleen ja menestyä. Että niin, kenenkään ei tarvitse seurata sitä Bitcoinia, jos se ei kiinnosta, vaikka siihen sijoittaa. Me ollaan ehkä niitä harvoja hörhöjä, jotka jaksaa niin kuin vuodesta toiseen lukea lisää. Ja se on ihan fine, jos ei kiinnosta, että voi vaan sijoittaa ja mennä elämään sitä elämäänsä, että aika harvahan harrastaa ja elää ja hengittää sijoittamiselle. Ja sitten Bitcoin-sijoittaminen on vain pieni osa-alue siellä kaiken keskellä. Kyllä, toi oli jotenkin niin ihana toi, että kannattaa automatisoida, että jos se nyt vaikka sattuisi ottamaan tuulta alleen, niin toihan on niinku suoraan se Satoshi Nakamoton laini. It might make sense. Just to get some, in case it catches on. Että niinku, kyllä, kannattaa olla ehkä ihan pieni määrä edes sijoitettuna siltä varalta, että Bitcoinista tulee jotakin. Ja mitä Satoshi Nakamoto sanoi toi joskus vuonna 2010. Tyyliin. No tyyliin. Vai 9 vuotta sitten. Tämä on Redditin, on tämä vanhempi oltava. Mutta että silleen miettii, että se on niinku tyyliin 2010 osannut sanoa tuollain noin viisaasti, että kannattaisi ehkä hankkia vähän bitcoinia siltä varalta, että siitä tulee jotain. Ja bitcoin on ollut tyyliin joku 1 sentti arvossaan silloin, niin on toi mieletöntä, että tavallaan just se risk reward, ehkä sen voisi sanoa tähän, että mikä on se isompi riski siinä, että onko se enää itse asiassa riski, että sulla on bitcoinia, vai onko se kääntymässä niin päin, että se isoin riski on se, että sulla ei ole yhtään bitcoinia ja näin. Ja sitten just toi, että ei tarvitse sijoittaa tai seurata tai opiskella bitcoinista, vaikka siihen sijoittaisi. Et mun mielestä joku munkin seuraaja oli tullut laittaa hienosti jonkun viestin, että hän oli jotenkin ymmärtänyt, kun oli kuunnellut meidän podcastia ja muuta, että hän ei aio olla se, joka omaksuu tämän täydellisesti. Että hän hyväksyy, että hän ei ymmärrä kaikkea ja hän silti haluaa tavallaan, että tämä on hänen tyyli eläkerahasto ja näin. Se oli aivan, mä olin vaan, että vitsi, sä oot fiksu. Että kun just sun ei tarvitse omistaa sun koko elämää bitcoinille. Että sä voit silti hyötyä siitä. Joo, ja siis tuohon on pakko sanoa, että sen takia mä suosittelen, että jos jollain iskee semmoinen tylsyys, että pakko tehdä jotain peliliikkeitä, niin sen takia mä aina kannustan siihen, että opiskelkaa ja lukekaa bitcoinista, koska se on se pohjaperusta, jonka päällä sä pystyt rauhassa ottamaan sitä aurinkoa koko kesän, koko syksyn, koko ensi talven. Teki se hinta ihan mitä tahansa. Et se on ehkä se, minkä takia Bitcoin-opiskelu kiinnosti alun perin, että se antoi sen ymmärryksen silleen, että okei, että mä sijoitan tähän rahaa, se menee ylös 30%, se menee alas 70%. Ei mua kiinnosta. Mä vaan oon kyyvissä ja nautiskelen. Et kun sulla on se pieni ymmärrys sillä taustalla, niin se volatiliteetti, eli just se hinnan heittelehtiminen, niin siitä häviää se tunneskaala. Ehkä niin se miedontuu, liedentyy. Niin se on se syy siihen opiskeluun.
Niin, mulla edelleenkään ei niinku tunnu lievinä ne tunteet. Ne tuntuu aika voimakkaina, mutta tavallaan se mun opiskelun määrä on jo niin uskomattoman suuri, että tavallaan ei ole mitään, mitä voitaisiin sanoa, että mä menisin myymään mun bitcoinia pois. Et kun mä tavallaan olen ymmärtänyt sen, että tätä ei voi tuhota, tämä on absoluuttisen niukka rahajärjestelmä, joka toimii globaalisti ja ikuisesti ja hienosti ja niin ei pysty tavallaan. Niin kuin puhuttiin siinä edellisessä jaksossa, niin jos saisi 15 miljardia per bitcoin, niin silti ei kannattaisi myydä. Kyllä. Et ehkä ihan pienen murusen ja ostaisi jonkun talon sitten. Kyllä. Sillä. Joo. Mutta mä oon tosiaan siis kirjoittamassa semmoisen julkaisun, että täytyy ihan laskea siis auki, että kuinka paljon vähemmän bitcoinia mulla on nytten, kun mä en ole muistanut kesäisin ostaa säännöllisesti. Mun mielestä mä laskin sitä jo karkeasti, niin pääsin johonkin 10 000, mitä olen hävinnyt rahaa sillä, että en ole vaan niin kuin vaivautunut ostaan. Eli esimerkiksi 2019han bitcoin oli kesällä tyyliin. Mitä se oli euroissa? Joku ehkä 8 000 euroa, 7 000 euroa. Niin, olisiko kannattanut niin kuin repiä se 400 euroa jostain siihen joka kuukausi? No, en repinyt. Kostautuu nytten aika isosti. Ja sitten kun tätä on toistanut joka kesä, mä oon joka kesä unohtanut ostaa. Niin jospa tänä kesänä ei unohtaisi. Se olisi aika kiva. Joo, mä menin tänne charttiin kanssa katsoa, että mitä vuotta on eletty, kun 2017, Mäkin 2008, milloin se nousi sinne 20 000 tonnia? 2017, joo. Oona, sä oot kyllä. Mä oon kesäloman muodissa. Eli kyllä. 2017, kun sä tekit semmoisen ihan hullu hintapiikin, se meni melkein tai noin 20 tonniin. Kyllä. Ja siitä se sitten lasketteli hyvinkin rajusti alas tonne muutamaan 3 tonnin tienoilla. 3 tonnin, joo. Ja mä muistan, että mulla oli silloin just tämä perinteinen, että innostuin bitcoinista, sijoitin siihen vähän enemmän, bitcoin-kurssi nousee, iskee FOMO, sijoitan lisää, sitten se droppaa. Niin tästä oikeasti varmaan vuosi tai 2 eteenpäin. Niin mulla oli vaan automatisoitu kuukausisäästäminen ja mä unohdin bitcoinin ihan täysin. Niin just, että sen takia mä toitotan tästä, koska jos mä en olisi automatisoinut sitä, niin en mä olisi tuona aikana ostanut yhtään. Ja mietin, niin kun sä oot saanut 5 tonnilla, sä oot saanut 4 tonnilla, sä oot saanut 3 tonnilla, tää on ollut euroissa, mulla on dollarit tässä, mutta tää on ollut vielä vähän vähemmän, 10 tonnilla, 11 tonnilla. Siis noihan on kaikki sellaisia hintoja, mitä kuka vaan nyt vaan kuolavaluen haluaisi ostaa 5 tonnilla bitcoinia. Ja se, että ei ne niinku summat ole ollut mitenkään isoja. Että ne on ollut ihan joku pikkumurune on just sen verran on laskenut, että kun palkka tulee, niin siitä heti se pieni siivu häviää. Mä oon ihan oikeasti unohtanut, että se edes menee, kun se on ollut niin olematon summa. Ja sitten vuosien päästä mä oon silleen, että ai niin, että silloin kun mulla meni se mielenkiinto kokonaan, niin ostinko mä edes mitään? Että onko mulla mennyt kaikki parhaat ostopaikat ohi? Niin ei mennyt, koska ei automatisoitu sijoittaminen. Ja nyt sä oot taloudellisesti riippumaton. Niin, sun ei tarvitse ajatella sitä sijoittamisesta, kun sä vaan automatisoit sen. Kyllä, joo, toi oli huikea esimerkki. Voi että, kadehdin niitä, jotka ovat 2017 aloittaneet, mutta siinä on tavallaan myös se toinen puoli, että siinä on pitänyt sit hyvin nopeasti myös kestää bear market. Kyllä. Että tavallaan toisaalta mä oon iloinen, että mä aloitin 2019, niin mulla oli siinä tavallaan 3 vuotta bull-markkinaa edessä. Että sekin oli niinku helppo kohta aloittaa ja sitten vasta semmoinen kunnon bear market. Että tämä on aina, että missä kohdassa isket kiinni siihen bitcoiniin ja missä kohtaa sykliä olet, niin se kyllä auttaa, jos ihan pikkusen ymmärtää siitä, että mitä halvingin jälkeen ja mitä yleensä ennen halvingia tapahtuu ja vähän niin kuin sitä halving-sykliä, kun opiskelee, niin tajuaa, että sitten 4 vuoden päästä voidaan olla jo jossain ihan eri luvuissa, mutta se tuntuu vaan nyt meistä mahdottomalta ja jotenkin epätodennäköiseltä. Mutta sitten kun tätä charttia katsoo, niin on tämä kyllä aika huikeata kehitystä, mitä tässä nyt on ollut. Joo, ja sitten just tämä, että kun sä oot silleen, että voi kun olisimme olleet vuonna 2017 ja kuvioissa, jotkut vuonna 2030 katsoo, että voi kun olisin ollut vuonna 2022 kuvioissa. Että tämähän vaan niin kuin tietyllä lailla nuokin samat tunteet toistuu ja sijoitusmaailmassa just se, että voi kun olisin aloittanut aikaisemmin. Just kuuntelin, mikähän se podcastin nimi on, siinä on 2 naisjuontajaa, tämmöinen talouspodcast. Niin siinä hyvin puhuttiin siitä, että kun se ei ole edes iästä kiinni, että joku 50-vuotiaana hiffaa sen, että ei vitsi, mä aloitan sijoittamaan nyt.
Ja se sanoo sen ihan samaan, että olisinpa aloittanut aikaisemmin. 20 voi aloittaa ja sekin voi sanoa, että vitsi, olisinpa aloittanut 2 vuotta aikaisemmin. Kyllä. Et kaikki sanoo sitä samaa ja mun mielestä just se vaan, että aloita. Joo, ja mulla on ekat 15-vuotiaat tullut tonne mun tilille ja niiden äiti on tehnyt niille sitten Koimutionin tiliin ja mä oon niin ylpeä niistä. Siis ne niinku alkaa jo nyt miettiä 15-vuotiaana, että ne laittaisi viikkorahoista osan bitcoiniin. Mieti, mitä sä teit 15-vuotiaana. Joo, en tuommoista tehnyt. Juu, enkä ymmärtänyt rahasta yhtään mitään. Siis semmoista se myötähäpeä sekoilu, että Joo, ja sitten mun mielestä yksi oli myös tilannut sen rahakirjan nyt itselleen, niin siitäkin, siis mä liikutuin ihan kyyneliin asti. Mä meinaan nytkin alkaa itkeä, koska siis se jotenkin se on ihan priceless, tiedätkö, että en mä voi uskoa, miten ison niin kuin muutoksen siinä omassa ajattelussa voi tehdä. Ihan vaan sillä, että sä niin kuin, tiedätkö, vähän otat niistä omista numeroista selvää, vähän alat sijoittaa. Ja sä saat niinku sen, koska mulla edelleen isoin juttu oli siinä, kun mä aloitin, että mä saan sen mun identiteettiin sisälle, että mä olen sijoittaja. Se oli mulle isoin asia. Se, että mä sain rahaa siitä tai että mun portfolio nousi, niin se ei välttämättä ollut edes se eka iso juttu, vaan se, että mä pystyin siinä kaupan kassallakin, kun mä irvistin niille asiakkaille. Mä pystyin, koska mä tunnistan tämän asiakaspalvelun hymyyn, se on välillä irvistys. Mä en jaksanut enää hymyillä. Mä olin ihan kauhea oikeasti. Mä pahoittelen todella syvästi sitä kauppiasta, joka joutui kestämään mua, mutta onneksi sitten mun sopimus loppui ja sitten todettiin yhdessä, että en jatka sitä enää koskaan, mutta kuitenkin niin siinä tavallaan kaupan kassalla ollessa mä pystyin ajatella mun päässä, että mä oon myös sijoittaja. Että mä teen jotain, mä en vaan valita, Kyllä. vaan mä oikeasti teen jotain muutoksia tässä samalla ja mä annan ajan kulua ja mä katson, että mulla jää säästöä tästä rahasta, vaikka tää on pieni palkka, niin silti, niin jotenkin en mä tiedä. Suosittelen sitä, että aloittaa sen sijoittamisen, koska silloin voi sanoa itselle, että minä olen myös sijoittaja. Kyllä. Kaiken muun oman tittelin, mitä itselle antaakaan, niin sen päälle. Se on tosi hienoa. Ja tuo identiteetti ja tämmöiset omanlaisensa tittelit on mun mielestä ihan mahtavia, että kun sulla saattaa olla semmoinen, että sä oot niinku aina ajatellut, että mä oon huono tässä tai mä oon hyvä tässä, niin se, että koko elämänhän me pystytään luomaan itsellemme uusia identiteettejä ja sitä kautta löytämään ja oppimaan uusia asioita, niin mun mielestä on ihan mahtavaa. Sitten mä mietin itse, että jos mä olisin 15-vuotiaana ruvennut seuraamaan vaikka mun kulutusta ja muuta, niin siellä olisi kyllä aikamoisia rahareikiä löytynyt. Ja nyt kun mä mietin niin kuin jälkikäteen, niin mä en ymmärrä, miten mä olisin parikymppisenä selvinnyt kaikista vessapaperiostoista ja vuokranmaksuista. Että kyllä mulla on aina niin kuin riittänyt, mutta ei mulla ollut mitään havaintoa niin kuin mistään. Raha on, ei raha mitään. Menee. Joo, siis se just kun ei ole mitään havaintoa, niin kun mä muistan, että mä oon sen verran ollut kartalla, että mä oon tavallaan ymmärtänyt, että mun sähkösopimus on aika edullinen, koska mun porukat valitti omasta sähköstään. Ja omakotitalossa ja kerrostalo yksi, jossa nyt on pikkusen eri niin kuin sähkökulutus, niin siinä mä oon niin kuin ymmärtänyt, että okei, mulla on varmaan aika halpa sähkö, että kun tähän menee vaan joku 15 € kuussa, niin se on ollut niin kuin sellainen, että okei, jes, että muihin juttuihin riittää rahaa. Mutta en mä ole sitten keskittynyt, että mitä ne muut jutut on. Jep. Minne se menee se raha? Jonnekin vaan. Kyllä. Aika mahtavaa, että oot onnistunut inspiroimaan 15-vuotiaita tutkimaan omaa talouttaan. Et mieti sit, kun ne on meidän ikäisiä, niin nehän on ihan guruja. Ne on ihan, ja siis lapset tulee omaksuun bitcoinin niin vauhdilla. Siis me ollaan ihan kakkosena tässä, että antakaa noille nuorille oikeasti vaan se bitcoin-standardi käteen, niin ne kyllä muuttaa tämän maailman. Se on ihan uskomatonta. Ja nytkin jo syntyy niitä lapsia, jotka tulee oleen. Siis, tai oliko se sun kanssa vai missä joku sanoi jossain, vai oliko se jossain YouTube-videossa, että joku sanoi hienosti, että nyt on vuosi 2024. Bitcoin on ollut olemassa yli 15 vuotta. Kaikki, jotka on nyt 15 tai alle, niin ne ei ole ikinä elänyt maailmassa, jossa ei ole ollut bitcoinia olemassa. Juu, en ollut niillä on ollut se valinta ja vaihtoehto periaatteessa koko niin niiden syntymästä asti. Niin mieti, niin kuin, miten se tulee muuttaa maailmaa, että meillä on toinen vaihtoehtoinen rahajärjestelmä, joka ei ole rikki samalla tavalla kuin fiat-kolikot, niin
Niin, ja sitten myös ehkä, sano vaan. Niin, kun mä mietin tuossa, että mikä toimisi semmoisena esimerkkinä, niin se, että minä olen syntynyt maailmaan, jossa ei ollut älypuhelimia ja sitten niiden opetteleminen on opeteltu ja se on nyt ihan arkea, kun sitten on taas näitä nuorempia, jotka on elänyt aina älypuhelimen kanssa. Niin just se, että eihän me voi edes välttämättä ymmärtää, miten he näkee maailman. Ja sitten mä just mietin tuosta, kun mä oon nyt vähän seuraillut just tämmöisten parikymppisten keskustelua just tämmöisten podcastien ja muiden kautta, niin mulle aina iskee semmoinen jotenkin semmoinen niin kuin älyväläys ja semmoinen omanlaisena myötähäpeä niin kuin itseni kautta, että kun mä olin parikymppinen, niin en mä ajatellut tolleen. Että miten noi niin kuin nuoret puhuu noin järkeviä. Silleen, että nehän on niin ihan valovuosien päässä meistä. Sitten kun mennään taas 10 vuotta eteenpäin, niin se on niin inspiroivaa. Että itse on niinku kolunut tuolla ja ihmetellyt ja harjoitellut ja säätänyt menemään. Ja on totta kai ylpeä siinä, missä on nyt. Mutta sitten, tämäkin on tämmöinen eksponentiaalinen kasvu, että ne, ketkä syntyy nyt, niin meillä ei oikeasti riitä ymmärrys, missä maailmassa he sitten elää ja miten pitkällä kaikki teknologinen kehitys ja bitcoin ja kaikki on. Niinpä, ei meillä ole niinku mitään hajua oikeasti, me ei osata ennustaa, mutta meidän tavallaan, mun mielestä tärkeintä, mitä me voidaan tehdä, on just se, että me vaan hyväksytään, että me ei tiedetä ja me annetaan silti se mahdollisuus niin kuin silleen, että kehitys, tule tänne päin. Ja sitten jotenkin ehkä myös se, että jos nyt puhutaan 15-vuotiaista, niin ihan yhtä lailla myös niin kuin se 50-vuotias voi kokea sen oivalluksen, että hei nyt mä otan näistä asioista selvää ja sitten erityisesti ehkä mitä iäkkäämpi on jo, niin sitä tärkeämpi mun mielestä olisi omaksua se bitcoin nyt, koska tavallaan sulla on eläkeikään vähemmän aikaa. Niin just laitoin korkoa korolle laskuriin nopeasti Nordnetissä tämänkin, että jos pystyy 15 vuotta sijoittamaan ennen omaa eläkeikää ja bitcoin nousisi toivottavasti 45% keskimäärin vuosittain jatkossa, niin tää on ihan liian iso näin, mun on pakko pienentää tätä, mentiin 5 miljoonaa, hups. Ei lopu rahat kesken. Laitetaan vähän alemmas, laitetaan 25. Okei, mä pienennän myös tätä vuotuista tuotto-odotusta. Jos sulla on 15 vuotta aikaa sijoittaa ja bitcoin nousee 36% keskimäärin vuodessa, niin sinun tarvitsee sijoittaa vain 260 €. Niin sinulla on 15 vuoden päästä 1,024 000 €. Niin tämä on mun mielestä tavallaan se, että jos on lähempänä eläkeikää, niin mitä nopeammin sä otat sen kirjan, eli Bitcoin-standardin käteen, ja sä luet, mikä on Bitcoin, ja sä alat sijoittaa siihen säännöllisesti joka kuukausi, niin sulla voi olla helpommat ajat nopeammin edessä tavallaan siellä eläkeiällä. Et kyllä tämä toimii niin kuin kaikissa iässä, miten sanotaan. Kyllä se tiedät, mitä mä tarkoitan. Joo. Ja sitten mulla tuli heti niin kuin ajatus siitä, että 15 vuoden päästä, kun jäät eläkkeelle, niin maksaako valtio enää eläkkeitä? Mutta voit käydä kuuntelemassa meidän eläkejakson sitä varten. Joo. Siis tavallaan tämä on just se mun ajatus, että jos on vaikka 10 vuotta aikaa eläkeikään, niin silloin sä voit ehkä vielä nippanappa luottaa, että 10 vuoden päästä vielä jotain saat. Mutta silti sehän ei haittaa, että sulla olisi sun Bitcoin-sijoitukset myös siinä rinnalla. Mutta sitten jos sulla on yli 20 vuotta sun eläkeikään, niin sitä aletaan varmaan olemaan jo siinä break-evenissä, että ei tämä systeemi välttämättä pyöri 20 vuotta enää. Mutta se on uskon asia. Eli tavallaan me ei voida, kun me ei uskota siihen, me ollaan vähän tämmöisiä eläkejärjestelmä-ateisteja, niin me ei voida niin kuin sanoa toisille, että jos ne on uskossa eläkejärjestelmään, niin ne on. Ei sille voi mitään. Sen verran vielä sanon tästä just, että joo, että Bitcoin omalla tavallaan, kun se on se, että raha ja valtio irrotetaan toisistaan, niin sitten alkaa kyseenalaistamaan, että mitä se valtio nyt tekeekään meidän hyväksi, tai että toimiiko meidän eläkejärjestelmä, niin mun mielestä mielenkiintoinen ajatus ihan yleisesti, isommalla kaavalla. Joo. Teknologiayhtiöt, Amazon, Facebook, Meta, mitä näitä nyt onkaan, niin nehän alkaa olla nyt niin kuin globaalissa maailmassa semmoisessa asemassa, että niillä on enemmän rahaa ja valtaa kuin joillain valtioilla. Ja sitten taas valtion byrokratia on tunnetusti aika kankeaa ja hidasta, koska halutaan luonnollisesti tehdä semmoisia lakeja, että ei, tiedätkö, niin kuin juostenkusta mennä perse edellä puuhun, että se on se kehitys hidasta. Mutta sitten kun mietitään tässä, että teknologiayhtiöt on nopeita liikkeessään, niillä on paljon rahaa, niillä on paljon valtaa, niin meneekö tämä siihen, että teknologinen eksponentiaalinen kehitys on niin nopeaa,
että valtiot vaan jää jalkoihin. Niin, ne ei pysy perässä, Niin. Kyllä. Niin, tämä oli tämmöinen ajatus, mitä mä oon pohtinut tässä nyt pari päivää, enkä mä ole päässyt mihinkään tulokseen. Mä en tiedä, mitä tapahtuu, mutta se on ehkä hyvä pohtia, että mikä on valtion rooli 10 vuoden päästä. Älä viiti. Nyt me käydään tota asiaa läpi siinä seuraavassa jaksossa enemmän, mutta käydäänkö vielä tämä, että nyt kun me olemme sijoittajia, niin me olemme myös podcast-hosteja. Kyllä, meillä on uusi identiteetti. Ja meillä on uusi identiteetti ollut tässä siis herra jästäs Oona, yli puoli vuottako jo? Viime Kyllä. syksynä mä kattelin just joskus marraskuuta. Me laitettiin eka jakso ulos 1. joulukuuta. Joo, mutta me äänitettiin se joskus marraskuussa. Niin äänitettiin. Eli me ollaan oltu podcast-hosteja jo erittäin pitkään ja se on, siis mä ajattelin vaan, että käydään tähän jakson loppuun läpi vähän näitä, että mitä tämä podcast on meille antanut ja sitä jotenkin, että kun nyt tavallaan tästä eteenpäin tämä Bitcoin-päiväkirja-podcast tulee olemaan just sellainen on-off-tuotannossa, eli meille itsellekin on sitten yllätys aina, kun jakso tulee ulos, koska erinäisiä syitä on tähän, niin jotenkin olisi vaan kiva ehkä reflektoida sitä matkaa niin kuin tähän hetkeen asti, että mitä on saatu tästä. Ihana, kun mä heti näin, että meillä on Bitcoin-päiväkirjan Facebook-sivut ja sitten siellä lukee seurustelustatuksessa silleen hiukan epämääräistä on-off. Näinkö? Mutta joo. Joo, siinä on se joku epäselvä. Kyllä. Tai joku ihana. Laitetaan se. Joo. Kyllä. Mutta niin, siis tosiaan tästä eteenpäin ja podcast-jaksot tulevat satunnaisesti, niin tilatkaa kanava, niin saatte tietoa milloin ne jaksot tulee, koska mekään emme tiedä. Kyllä, mutta mitä sä koet tavallaan, miten tämä on mennyt? Onko me ikinä käyty läpi, että miksi tämä alkoi tai miksi me päätettiin tehdä tätä tai... No mehän voidaan nyt keskustella. On me ehkä joskus vähän sivuttu sitä, mutta ei silleen suuremmin. Tässähän kävi semmoinen perinteinen, että mä en tiedä, onko se ekstrovertti vai introvertti, onko me puhuttu tästä? Mä oon ehkä mun työn näkökulmasta ekstrovertti, mutta no kumpi sä oot? No mä oon varmaan ambivertti. Mä vetäydyn välillä todella pitkäksi aikaa, mutta sitten mä osaan olla tosi ekstrovertti, kun siis mua on syytetty siitä, että mä kidnappaan ihmisiä mun kaveriksi. Joo. Eli mä näen jossain jonkun ihmisen ja yleensä he ovat vähän tämmöisiä omiin oloihinsa vetäytyviä, että mä oon esimerkiksi työpaikalla niin kuin suurin piirtein siihen niin kuin ihmisen henkilökohtaisen tilaan ahdistautunut itseni kanssa ja ruvennut vaan höpöttämään kaikkea ja kutsunut itseni työtkö heille tyyliin kahville. Ja me ollaan edelleen ystäviä. Tästä on siis 10 vuotta jo varmaan aikaa. Ja olen tehnyt tätä samaa toisenkin kaverin kanssa. Että olen vaan tunkenut hänen elinpiirinsä ja sanonut sille, että sinä olet nyt minun kaveri. Niin mä tein Janitalle vähän samaa. Mä sanoin silleen, että... Mä en ole tollanen. mutta me ei olla koskaan nähty. Me ollaan edelleen vaan niin tälleen netin välityksellä höpötelty. Niin kyllä. Mä sanoin Janitallekin jotenkin, että mä nyt kidnappaan sut mun Bitcoin-kaveriksi. Kyllä. Joo, että siitä se lähti ja sitten se oli mulle aika voimaannuttava kokemus, koska ei ole ollut just naispuolista Bitcoin-ihmistä, joka on yhtä syvällä siellä kaninkolossa. Ja tässäkin tullaan just oikeasti hauskasti siihen, mitä sanottiin tuossa tämän jakson ihan alussa, että jos pitäisi nyt tavallaan löytää uusi parisuhde, niin kyllä mä mittaisin siinä sitä, että montako halving-sykliä kukakin on niinku elänyt läpi. Niin se oli niin huojentavaa, kun Oonan kanssa sitten käytiin läpi nämä jossain vaiheessa siinä, että milloin Oona on aloittanut Bitcoin-sijoittamisen. Ja sitten kun sä sanoit, että 2017, niin se jotenkin se kivi, mikä lähti pois mun harteilta, koska mun ei tarvitse selittää sulle tätä maailmaa, vaan sä oot jo täällä maailmassa ihan 100%, niin se oli mun mielestä se niinku tärkein juttu, että me ei oltaisi ikinä aloitettu tekemään mitään podcastia, jos mun pitäisi niinku koko ajan täällä niinku pitää tauko ja kertoa, mikä se Bitcoin olikaan. Mä en muista mitä sanoja sä käytit, mutta mua nauratti se, miten sä sanoit sen, että thank God, sä ymmärrät tästä aiheesta tai sä oot ollut niin pitkään. Just joo se on oikeasti silleen, ja katson myös ylöspäin, koska ne ihmiset on harvassa, jotka on ollut niin pitkään, tai sitten ne ei vaan niin kuin
ota muhun yhteyttä. On niitä tuolla, ne on vaan hiljaisempia. Niin, ja sekin on täysin hyvä ja se on tosi ymmärrettävää ja olinhan mäkin pitkään hiljaa, kun mä aloitin. Ja tämä oli just sellainen asia, mistä ei todellakaan voi puhua kenelläkään ja kenenkään kanssa. Mutta kyllä se on niin iso rikkaus sitten, kun Oona tupsahti spämmimään viestejä ja mä ensin just vähän ärsyynnyin. Koska mä en tavallaan ymmärtänyt sitä sun taustaa, niin sitten se vaan tuntui vähän ahdistavalta, että mitä tämäkin nyt yrittää. Niin kuin mä sanoin, mä kidnappaan ihmisiä. Niin, joo. Että sä vähän tungit sillai, mutta se oli tosi hyvä. Ja siitä sai kyllä itselle, että vaikka mä oon aika ekstrovertti mun työssä, niin sitten en mä kavereita tee sillai. Niin kuin, että mun on tosi vaikea luottaa. Niin se kyllä vaati muutaman pitkä ääniviestin siinä alussa ja semmoista, että jostain se sitten tulee se semmoinen luottamuksen tunne, mutta en mä sitä kyllä helpolla anna. Joo, ja mä muistan, että me tosiaan kun me alkuun laitettiin Instagramissa viestejä, mutta siellä on sitten ääniviestien maksimiaika joku 60 sekuntia, ja me ollaan molemmat semmoiset, että me vähän unohdetaan sitten läpättämään. Ja sitten, että hei, mä laitan sulle Telegramissa viestiä, koska ei tästä tule mitään. Ja sitten me on laitettu semmoisia 10 minuutin ääniviestejä, missä käydään niinku aiheita ihan laidasta laitaan läpi. Et mä muistan kanssa, että mä itse avauduin jostain ihan Bitcoinin ulkopuolisesta aiheesta, aika henkilökohtaisesta aiheesta. Ja sitten kun mä olin lähettänyt sen viestin, niin mä vähän nielasin, että no nyt mä täällä vaan niinku avaudun jollekin ihmiselle. Niin. Mutta varmaan sitä kautta mä muistan, että tuli tosi nopeasti se luottamus ja meillä oli tosi samanlaisia tämmöisiä niinku kuolemaan ja kaikkeen tämmöisiin vähän niinku ahdistaviinkin asioihin liittyviä juttuja, mitä me alkuvaiheessa jaettiin. Ja sitten ehkä sitä kautta lähti se ajatus siitä, että kun molemmat tykkäs Bitcoinista, puhuttiin siitä paljon, niin vähän tiedätkö semmoinen, että kun molemmat oli kaivannut sitä naisääntä, niin miksi me ei oltaisi se? Kyllä, ja mä muistan myös tuon kuolemajutun, ja se on mulla myös semmoinen testi aina, että mä selitän sen mun kuolemisjutun, ja sitten tavallaan sun kuolemisjutun, sinä ole kuollut. Mä en ole kuollut, mun isä on kuollut, mutta se, että jos sä handlaat sen, niin sit sä ehkä handlaat mut paremmin, ja jotenkin, että siitähän me puhuttiin kanssa siinä aika alussa, ja sulla oli joku vastaava, ja en muista enää edes mitkä kaikki muut, mutta ne oli jotenkin sellaisia, että en mä niitä nyt lähde niinku avaan ihan kenelle tahansa. Jep. Että se kyllä syvensi sitä luottamusta ja sitten molemmat pystyi antaa ehkä itsestään sellaista, mitä ei niinku ihan somessa ole jakanut. Niin sitten se meni mun mielestä just pois siitä, että me ei olla vaan jotain toistemme että me ei olla vaan niinku someseuraajia, tai tiedätkö, että kun mäkin puhun yleensä, että seuraajat sitä ja seuraaja sanoi näin ja yksi mun seuraaja, blä blä blä. Aika paljon puhun mun seuraajista kyllä, siis puolisollekin, koska tulee niin ihanan inspiroivia viestejä. Mutta sitten Oona on noussut sieltä, että sitten jos mä sanon, että Oona sanoi jotain, niin se on aina nimellä, että Oona sanoi sitä ja tätä. Niin on se. Ja sitten jotenkin tämä podcast, tämä lähti jotenkin vahingossa tämä idea. Joo, se kyllä tosi luonnollisesti jotenkin lähti liikkeelle. Mä muistan Janita silloin stressasi hirveästi, että hänen ääni ja hänen nimi tulee nyt niin kuin ulos ja että mitähän tästä nyt tulee. Ja ei kun niin se oli, kun sä halusit ensin haastatella mua. Niin ja sitten mä sanoin, että mä en niin kuin anna mitään haastatteluita ikinä kenellekään. Ja tää on edelleen siis niin kuin voimassa, että mähän on kieltäytynyt niin kuin varmaan yli 10 jo jostain ihme kutsuista ja televisio-ohjelmia on pyydetty ja hei moi moi en mene. Aika maala. Mutta jos on oikeasti tosi ahdistavaa ja mulla tulee tosi huono omatunto aina kun mä kieltäydyn, mutta sitten mun on pakko vaan kuunnella sitä mun tunnetta, että kun en mä halua. Ja eikö siis se on ihan paras tunne, kun sä sanot, että en mä. Ja sitten sulle tulee vähän huono omatunto ja 3 minuutin kuluttua saat silleen, thank God, että sanoin ei. No mä en ole jotenkin 3 minuutin päästä vielä käsitellyt sitä, vaan mä aina menee 3 kuukautta ja sitten mä sanoin, onneksi mä en suostunut, herra jumala. Joo, mutta kuitenkin niistä mä varmaan siitä kiemurtelin Oonalle, että en mä mitään haastattelua voi antaa, mutta sitten kun Oona oli nyt tämmöinen kuin Oona on, niin sitten se oli jotenkin helpompi, että sä lähetit mulle varmaan ne kysymykset, että mitä sä voisit kysyä multa, että mä voin rauhassa miettiä ja näin, ja sitten mä vaan luin ne ja mä olin silleen,
ei saatana, että tästä tulee oma podcasti, että eihän mä pysty vastaamaan näihin niin lyhyesti, että tästä tulee joku 10 jaksoa heti. Eli oikeasti tämä on vaan niinku salainen, yli puoli vuotta kestävä haastattelu. Ja tervetuloa Bitcoin Lady podcastiin. Tänään meillä on haastateltavana 100 000 tyttöä. Kyllä. Mahtava salajuoni. Tämä on hyvin, sä oot niinku pelannut tämän homman, mutta mä rikoin myös mun haastattelusääntöä nyt siis, ja mä itse asiassa, oliko se viime viikolla vai tällä viikolla, no joka tapauksessa, niin mä vastasin myös Koemotionin tekemään semmoiseen haastatteluun. Mä sain vastata siihen vaan sähköpostilla, niin se oli tosi mahtavaa, ja mä en tiedä milloin se tulee ulos ne mun vastaukset, mutta se oli tosi kivaa. Että sai itsekin vähän pohtia sitä omaa matkaa tähän pisteeseen, ja sitten kun sai itse täysin valita, että mitä kertoo ja mitä jättää kertomatta, niin se oli mahtavaa, että ei ole semmoista, tiedätkö, että tulen nyt tänne, me videoidaan tää ja sitten jos sä sanot jotain, mitä sä et olisi halunnut sanoa, niin sitä ei voi enää deletoida, että kaikki menee tonne suoraan nettiin. Joo, ja kyllä tuommoiset sähköpostilla, niin kun, että sä saat oikeasti rauhassa miettiä sen vastauksen, kun kyllähän niin kun saattaa olla semmoinen tunnekuohu, mikä aiheuttaa jonkun reaktion, ja sitten siitä otetaan se pieni pätkä, ja sitten sitä niin kuin pyöritetään, ja se ei anna minkäänlaista kuvaa. Niin mun mielestä ehkä tämä meidän keskustelu on ollut semmoinen, että vaikka just tämä, että politiikka on mitä on, ja en äänestä, niin se, että totta kai mä voin niin kuin laittaa vaan ton klipiin, ja silleen Bitcoin Lady podcast se kuulostaa ei aika äänestä. pahalta. Niin, ja silleen, että no ihan sama, jos se kuulostaa, se on vaan niin kuin yksi mielipide. Mutta sä ymmärrät, että mä tarkoitan, että moni voi nostaa sen silleen, toi Oona on niin paha ihminen. Mutta just se, että meillä on niinku nyt mahdollisuus ja vapaus sitten niinku pohtia suurimmalta kaavalta, koska mikään ei ole mustavalkoista. Kaikki harmaasävyt on sillä seassa, niin pitkillä tämmöisillä formaateilla saa sitten sen toivottavasti keskimmäisen sanoman ulos saakka. Niin, siis enemmän harmaan sävyjä, koska nyt jos tästäkin jaksosta multa ottaa ulos vaan se, että mä kyrpä otsassa, eikä kyrpä. Mitä se oli? Kyrpä pystyssä huudan jostain Bitcoinin louhinta jostain, että siitä saitte ja nyt Suomessa louhitaan Bitcoinia, että mitä siihen sanotte? Mä näkisin sut jossain Iltalehdessä. Siitä saa aika hienoja kuvituskuvia myös ja kaikkia, mutta apua. Mutta siis rikoin mun sääntöä ja annoin Koemotionille tällaisen haastattelun ja sitten se oli tosi mahtava ja katsotaan milloin se tulee ulos, niin liikkailen sitä sitten, että se oli itselle semmoinen terapeuttinen, tosi miellyttävä oli vastata ja ehkä vähän rohkaistua, mutta ehkä se rohkeus on siis just se, mistä mä halusin puhua tässä reflektoinnissa tähän podcastiin liittyen, että enhän mä olisi niin kuin mä en olisi kertonut mun nimeä, siis etunimeä täällä. Mä en olisi julkaissut rahakirjaa. Mä en olisi uskaltanut alkaa tekemään varmaan Koemotionin yhteistyötä. Mä en olisi uskaltanut alkaa kaupallistaa mun tiliä millään tavalla, jos me ei oltaisi aloitettu tätä podcastia. Koska tässä jotenkin mä rikoin niin monta muuria siinä sen joulukuun aikana. Ja mä opin sellaista, että ihan vitun sama tyyppistä asennetta. Ihan mahtavaa. Ja sitten myös senkin, kun joillain meidän jaksoilla oli silloin aluksi kuitenkin vaan joku ehkä 100 kuuntelukertaa, niin sitten mä olin vaan se, että no ihan sama, että joku 100 tyyppiä on kuunnellut ton. Että niinku, eihän sillä ole mitään väliä. Että miksi mä pelkään jotain, mitä jotkut 100 ihmistä on kuunnellut. Eihän mun tarvitse sitä pelätä. Ja sitten se on ollut mun mielestä hyvä, että päiväkirjapodcasti on niinku edennyt silleen aika hitaasti. Että meillä oli nyt joku 11 000 kuuntelukertaa, vai mitä mä katsoin tänään. Niin sitten se tavallaan, että hyvä. Että tiedätkö, se ei ole mikään 6 miljoonaa. Niin sitten tässä ehtii sopeutua. Se on tosi kiva. Siis tuntuu ihan pahalta, mutta mua on ihan pakko sanoa, kun sä oot silleen, että 100 ihmistä ei ole paljon. Mutta sitten käydään aina tämmöinen keskustelu, että sullakin oli mitä 4000 seuraajaa Instagramissa. Niin kuvittele joku keikkatila ja laita sinne 4000 ihmistä. No joo. Tai sitten laita sinne 100 ihmistä, niin kyllä se on aika paljon. Että jos sä häissä on joku 100 ihmistä, niin ethän sä niitä kaikkia tunne. Niin on se silleen niin kuin tosi siistiä, että näinkin lyhyessä ajassa podcast on saanut kuunteluja. Ja on ollut ihan mahtavaa saada teiltä palautetta. Ja ollaan kyllä niin kuin molemmat varmasti kehitytty ja opittu paljon.
täytesanat ovat ainakin toivon mukaan hävinneet osittain. Ja sitten ehkä semmoinen rentous on tullut, että kyllähän meidän ensimmäiset jaksot oli... Huumori ensimmäiset on jaksot, parantunut. niin, ja ensimmäiset jaksot on ollut paljon käsikirjoitetumpia. Totta kai niin kuin, nyt on ehkä mennyt enemmän tämmöiseen rennompaan suuntaan. Mutta seuraava jakso, mikä me äänitellään, niin se on taas sitten vähän tiukempaa asiaa, niin sinne on sitten joutunut vähän pohtimaan, että mitä tästä aiheesta halutaan tuoda ilmi. Kyllä, joo, siis me tosi paljon vaadittiin niitä runkoja silloin alussa, että tuntui, että sitten ei saa just mitään sanottua, ja mulla oli aika paljon niitä pelkoja, että mä tavallaan, että mä en saa kontrolliin sitä, mitä mä sanon. Se oli jotenkin outoa, että miksi mun pitää pelata niin paljon sitä, mutta mä jotenkin ehkä ajattelen, että mä oon liian suora ihminen, niin sitten tavallaan, että mä loukkaan jotain ihmisiä, että mä sanon näitä mielipiteitä ääneen tai mun ajatuksia ääneen tai jotain huumori ymmärretään väärällä tavalla, niin sitten se lohdutti, että tavallaan sitten maksimissaan 100 ihmistä loukkaantuu, jos ne niinku hermostuu. Mutta sitten se on ehkä auttanut, että Oona on ollut mun mielestä sellainen, että jos mä oon möläyttänyt jotain, niin sit sä oot niinku kuitenkin seivannut mua aika paljon. Niin, ja meillä on se, aina sen... meillä on se yhteys, että me ollaan molemmat suoria, niin kyllä mä sit suoraan sulle sanon, jos joku kuulostaa todella paskalta. Kyllä, tai sit sä oot niin kuin, että sä et ole vaan todennut, että niinpä, mennään seuraavaan, vaan sä oot ruvennut kertoa sun oman näkökulman, ja sit mä oon voinutkin olla silleen totta muuten, että mä en edes tajunnut sanoa mutta että mä ajattelen myös tollei. Tai niin kuin, että sit siihen tulee just niitä harmaansävyjä enemmän, niin se on mun mielestä meidän rikkaus ollut, että me uskalletaan tässä sanoa niin kuin, siis me uskalletaan sanoa myös ihan karseita bitcoin-huumoria ja kaikkea, että have fun staying poor ja niin kuin tämmöisiä, mutta sitten myös niin kuin muissa jutuissa jotenkin niitä. Ja sitten oon mäkin välillä sua joutunut pysäyttämään, että hei, toi on loukkaavaa, että ei me voida tollain sanoa. Kyllä. Ja sitten parasta tässä on just se, että no mä oon se, joka editoi nämä jaksot, eli minulla on se viimeinen kontrolli, että mitä tulee ulos. Niin. Sitten se aina huojentaa, että jos ehtii kuunnella vielä sen leikatun jakson siinä just ennen kuin se tulee julkiseksi, niin sitten ehtisi vielä niin kuin hätätilanteessa tehdä jotain pieniä muutoksia, jos tuntuisi, että ei voisi niin sanotusti enää allekirjoittaa sitä, mitä on joskus aikaisemmin nauhoittanut. Niin se on ollut myös kyllä tosi hyvä. Joo, tässä. Mulla oli joku ajatus, mutta nyt se lennähti mun päästä pois, niin ei mulla ole varmaan tähän mitään lisättävää. Niin, mitä sä oot oppinut? Sen verran, mitä mä oon oppinut? Pitkä hiljaisuus. No, tänään me on opittu käyttämään Riversidea, koska Spotify for Podcasters uusiutui ja äänitysnauhoitus muuttui. Että semmoista teknistä osaamista on tullut. Kyllä. Ehkä myös se, että meidän niin kuin keskustelu, että mä paremmin ehkä kuulen, milloin sä oot lopettamassa jotain sun ajatusta ja mä pääsen siihen, vaikka kyllä mä edelleen yritän keskeyttää sua kovasti. No mä keskeytän sua koko ajan, mutta se on vaan mun ehkä luonne, mikä puskee täältä päälle, että mä en jotenkin osaa kontrolloida sitä sit enää, kun mä oon rentoutunut liian hyvin, niin se mä vaan. Niin, siitä voi antaa mulle miinusta, mutta silloin antaa myös mulle sit mun siitä tavallaan luonteesta, että se on sitten myös henkilökohtainen palaute, että mä en välttämättä pysty muuttamaan itseäni. Aina niin, pystyy muuttamaan. No joo, uskotellaan näin. Mutta nyt mä muistan, mitä mun piti sanoa. Siitä, että kun sä pelkäsit sitä, että jos joku ihminen loukkaantuu tai ymmärtää väärin, niin mun mielestä myös hirveän hyvä muisti tähän on se, että mitä minä sanon ja se, miten sinä sen ymmärrät ja vastaanotat, voi olla kaksi ihan täysin eri asiaa. Että jos joku kolahtaa omaan nilkkaan tosi vahvasti, niin silloinhan se kertoo aina sinusta itsestäsi tosi paljon. Että jos nyt Janita suuttuu mulle jostain, niin se voi kertoa enemmän Janitasta kuin minusta. Niin, se on totta, ja just tässäkin kun huomasin tämän jakson aikana, että mulla meni tunteisiin monessa paikkaa, niin kyllähän sille on niinku syynsä, että mistä asioista mulle on vaikka tultu mäkättään eniten, niin ne asiat menee mulla eniten tunteisiin, koska mä koen, että mulla on ne vastaukset tossa, ja mä haluaisin, että koko maailma näkisi ne ratkaisut, tai silleen, tiedätkö? Ja sitten ne jotkut ihmiset, mitä mä oon ehkä myös huomannut, mikä on antanut myös semmoista rohkeutta ja semmoista
tyyneyttä, niin Oonankaan on puhuttu paljon tässä aina jaksojen taustassa sitä, että me ei voida vakuuttaa kaikkia ikinä. Eikä meidän tarvitse vakuuttaa yhtään ketään. Niin. Että vaikka bitcoin nousisi 15 miljardiin per bitcoin, niin silti olisi joku, joka tulisi vaan sanoa, että se romahtaa kohta ja se on pyramidihuijaus. Käyttää liikaa energiaa. Niin, että tässä on pystynyt hyvin sitä myös reflektoida, että ei meidän tarvitse vakuuttaa ketään, että me voidaan vaan höpötellä tässä ja tästä voi olla hyötyä niin kuin monille. Niin se on ollut kyllä tosi voimauttava ajatus. Ja sitten nämä on ollut aika ajattomia jaksoja. Siitä mä oon myös tyytyväinen, että nytkin jos lähtisi nollasta kuunteleen, niin esimerkiksi kaikki ne meidän tunnetaitojutut, niin nehän on ihan ajattomia. Ne toimii aina. Samaten kaikki ne Suomen mediaan liittyvät kritiikit ja eläkejärjestelmästä kertovat asiat ja firettämiseen liittyvät jutut, niin ne ei niin kuin vanhene koskaan. Et nyt siellä, jos on joku, joka ei ole kuunnellut kaikkia jaksoja ja ajattelee olevansa jotenkin, että ei niitä voi enää kuunnella, kun ne on niin vanhoja, niin ei ne kyllä ole vanhentunut yhtään mihinkään. Sinne vaan ja luurit korvaa. Kyllä, ja ehdottomasti kannustetaan ihmisiä, että lähettäkää meille kysymyksiä, ideoita. Jos joku aihe on semmoinen, että me ei puhuttu siitä tarpeeksi tai ei ollenkaan, niin laittakaa meille sosiaalisessa mediassa viestiä. Koittakaa löytää ne oikeat tilit sieltä feikkitilien joukosta. Ja mä laitoin tuohon, että jos te kysytte meiltä kysymyksiä tai lähetätte meille ideoita, niin silloin niitä jaksoja tulee. Ja jos te ette niin tee, niin sitten ei tule jaksoja. Sitten ollaan vaan kesälomalla. Oh my god. Sitten vaan koitella omaksi iloksemme täällä jotain aiheita. Kyllä, joo. Mutta ihanaa, kiitos kun olette kuunnellut meitä tähän asti ja kiitos myös ymmärryksestä siitä, että me ei olla koneita, me ei voida tuottaa näitä ikuisesti täydellisesti joka ikinen perjantai, mutta se ei silti tarkoita, etteikö me tykättäisi tästä tosi paljon, mutta että sitten kuitenkin välillä ne muut asiat elämässä menee edelle, niin sen takia tämmöinen on-off-päätös. Kyllä, sitä on vaikea selittää. Miten se lukee Facebookissa? Tämä melkein tarkastaa. Miten se lukee? It's difficult. Vaikea selittää. Silleen se lukee täällä. No niin, eli me olemme vaikeasti selitettävässä tilanteessa meidän podcastimme kanssa jatkossa. Eli oikeasti syy on vaan kesäloma ja ehkä muutama muu juttu. Mutta kun kuuntelette seuraavan jakson, niin saatte ehkä tietää. Kyllä, mutta hei, nyt ihanaa kesää ja sitten se on meillekin yllätys, milloin tulee seuraava jakso. Jep. Hei hei. Heippa. Kiitos, että kuuntelit jakson. Vinkkaathan podcastista muillekin. Meidät löydät Instagramista tileiltä 100 000 tyttö ja Bitcoin Lady Podcast. Tämä podcast ei anna sijoitussuosituksia, eikä sen sisältöä tule ottaa sijoitussuosituksena. Täällä pidetään vain hauskaa ja puhutaan Bitcoinista.